Jyväskyläläinen Leino Utriainen kaunisteli kolesteroliarvojaan statiineilla. Ensin tulivat hankalat lihaskivut, lopulta haimatulehdus. Keski-Suomen keskussairaala otti niin vakavasti tämän asian, että lähti poissulkemaan kaikki muut mahdolliset haimatulehduksen aiheuttajat kuin statiinit. Miljoona suomalaista on käyttänyt statiineja. Tällä hetkellä statiinilääkittyjä on vajaat 700 000. Rekisteritietojen mukaan suurin osa heistä omaa vain pienen tai kohtalaisen sepelvaltimotautiriskin. Se voidaan sanoa, että se absoluuttinen hyöty on sitä pienempi, mitä pienempi on se lähtötilanteen riski näillä potilailla. Professori Risto Huupponen johti Turun yliopistossa hanketta, jossa selvitettiin valtiovallan toiveesta kansantaloudellisesti merkittäväksi kulueräksi muodostuneen massalääkinnän vaikuttavuutta Suomessa. En kannata pienen riskin potilaiden hoitoa. Se on korkeintaan jossakin yksittäisissä tapauksissa tarpeellista. Myöskin tässä noin 40% ryhmässä, siinä keskiryhmässä, on varmasti potilaita, jotka eivät statiinia tarvisi. Vanhusten statiinihoidot professori Huupponen lopettaisi kokonaan. Lääkkeen toiminta-aika jää liian lyhyeksi. Se vaikuttavuuden esiintulo vaatii aikaa. Toistaiseksi hyvin hiljaa on oltu statiinilääkityksen mahdollisesti aiheuttamista äkkikuolemista. Rekisterit paljastavat, että kuolleisuus on statiineja käyttävillä riskilääkityillä korkeampi kuin ennaltaehkäisyä käyttämättömillä. Statiini siis lisäisi kuolemaan johtavia sydäninfarkteja, vaikka lääkityksen tarkoitus on nimenomaan ehkäistä sepelvaltimotautia ja pienentää kuoleman riskiä. Miksi tämä tieto on pimitetty? No en sanoisi, että sitä on pimitetty. Tieto on olemassa. Pääosa statiineja suositelleista käypähoitoasiantuntijoista on tutkinut kyseistä lääkettä teollisuuden palkkalistoilla. MTV:n 45 minuuttia -ohjelma pyysi haastattelua hoitosuositusasiantuntijoilta. Yksikään ei suostunut. En anna haastatteluja.